No niin, nyt näyttäisi, että me ollaan jo livenä täällä. Tervetuloa kaikki, kun tuutte vähitellen sinne linjoille. Ja olisi kiva kuulla taas, että mistä päin te katselette. Ja voitte kommentoida sinne, että näkyykö ja kuuluuko tämä meidän tekniikka sinne teille hyvin. Ja tosiaan, onko te ulkomailta tai Suomesta, mistä päin katselette. Siellä on ilmeisesti nyt Suomessa kova pakkanen, ainakin monet muistajat on sanonut, että siellä on tosi kylmät kelit tällä hetkellä, mutta koittakaa selvitä ja se varmaan vähän ajan päästä taas lämpenee. Ja joo, meillä on sitten aina, joka tiistai mä tosiaan pidän tällä sivulla kello 18 aina live-haastattelun. Tosiaan meillä on tosi mielenkiintoisia kirjailijoita ja kirjoja, mistä saa sitten hyviä lukuvinkkejä, vaikka joululahjaksi tällä hetkellä just on sesonki, niin voi hankkia just itselle sopivan kirjan, niin kuulee vähän siitä kirjasta enemmän. Ja mä oon tosiaan Anita Salo, mä oon henkinen valmentaja ja health coach erityisherkille empaattisille naisille, ja mä toimin täällä Espanjassa ja teen täältä käsin töitä Suomeen, ja mulla on siellä valmennusryhmä, mihin kanssa voi liittyä, jos joku on kiinnostunut. Ja joo, joku siellä kommentoi, mutta laittakaa ihmeessä vaan kommentteja, kun tuutte linjoille, niin olisi kiva tietää, että kuuluuko sitä hyvin ja mistä päin tosiaan katselette. Ja te voitte kysyä tämän haastattelun aikana, mitä tahansa tulee kysyttävää mieleen, niin kommentoikaa sinne kommenttiin, niin mä sitten luen niitä. Ja jos olette osallistuneet siihen arvontaan, niin kommentoikaa erikseen, koska mä en näe teidän nimiä muuten täältä. Jes, mutta tänään meillä on vieraana Pasi Tuomaila. Tervetuloa, Pasi. Kiitos, Anita. Kiitos. Mahtavaa, että pääsit meille mukaan tänne haastateltavaksi. Ja aiheena on tänään Kirsikka Rantakallion kirja Huume helvetti ja paluu kuoleman portilta elämään. Niin siitä vähän jutellaan, sitä kirjasta ja näin. Ja haluaisitko sä vähän aluksi kertoa itsestäsi ja mitä sä teet ja missä sä toimit? Joo, ja tervetuloa kaikille, jotka siellä linjoilla on. Mä oon Pasi Tuomaila ja toimin täällä Lahdessa avomminen päihdeklinikoilla tänä päivänä vastaavana ohjaajana. Ja se, että mä istun tänään täällä, niin mikä itsestäänselvyys. Ja on kolmen lapsen isä ja iso isä, 2-vuotiaan pikkupojan isoisä ja sen lisäksi toimin vielä Lahdessa kaupunginvaltuutettuna tänä päivänä, että päässyt vähän politiikkaakin opettelemaan ja katsomaan, miten meidän kaupungissa tehdään päätöksiä. Mutta tosiaan niin kuin se, että mitä se elämä on jossain kohtaa ollut, niin se mun oma menneisyys ja se päihdemaailma ja se rikollismaailma, missä niin kuin elin, niin siitä sitten tänään ollaan enemmän puhumassa ja muuta, mutta kyllä niin kuin se, että tässä tosiaan tänään istuu, niin se on iso kiitollisuuden aihe. Eikä itsestään selvää. Joo. Tosi hienoa. Teet arvokasta työtä, kun kerrot näistä muille. Ja näin. Täällä on tullutkin muuten muutama kommentti jo. Kiva, sieltä tulee porukkaa linjoille. Päivi Jyväskylästä. Arvonnassa mukana, todella hyvä kirja, sydän. Kai ja Leena osallistun, hyvin kuuluu Tomi Salminen Orimattilasta, seuraa Ruskalta Marketta Päivipohjassa ja mukana arvonnassa. Ja hienoa Pasi on Päivi lähteinen kommentoinut ja Priitta Ylämyllyltä katselee. Kiva, kun olette laittanut. Laittakaa ihmeessä kommentteja vaan meille ja tosiaan, jos tulee kysyttävää, jotain kysymyksiä, niin Pasille, niin mä lueskelen niitä sitten tässä tämän haastattelun aikana. Hyvä. Ja jos mennään vähän tähän kirjaan, että mistä tämä kirja kertoo ja millaisia aiheita siinä niin kuin tarkemmin käsitellään vielä sitten? Joo, kirja on elämän kerrallinen tarina mun niin kuin elämästä sieltä lapsuudesta. Lapsuudesta niin kuin tähän hetkeen, tai sanotaan tuohon viime kevääseen, kesään, syksyyn asti ja siinä käydään läpi lähinnä se, että minkälainen mä oon ollut lapsena ja miten mun elämä on niin kuin vuosien varrella muuttunut ja millä tavalla eri päihteet on muuttanut mua ihmisenä ja mun persoonallisuutta ja millä tavalla se on vaikuttanut mun elämään, kun se päihde on lähtenyt ohjaamaan omaa elämää ja millä tavalla se on ruvennut vaikuttaa sitten mun läheisten siinä kohtaa niin mun äidin elämään ja sitten myöhemmässä vaiheessa, sitten kun on tullut muut päihteet mukaan kuvioihin ja
lapset on syntynyt maailmaan, niin millä tavalla se on sitten vaikuttanut mun lasten elämään. Ja tätä kirjaa tehdessä niin tuli kyllä hyvin selväksi se, että se oma menneisyys ja se, millä tavalla mä oon valinnut niin kuin päihteet omien lasteni sijaan, niin se herättää valtavasti syyllisyyttä ja hämmennystä. Ja niitä asioita me halutaan aukaista tässä kirjassa ja tuoda niin kuin esille, millä tavalla se vaikuttaa läheisiin ja lapsiin varsinkin, ja millä tavalla se vaikuttaa mun omiin lapsiin tässä vuosien varrella, ja myös niin kuin sitten heidän kehitykseen ja mitä kaikkea he on joutunut kokemaan, ja sitä ihmetyksen määrää, että missä se isä on, kun isä on näkynyt, ja aina ne katteettomat lupaukset sieltä, ja sitten myös mun oman äidin maailmassa, miten se on vaikuttanut hänen työelämäänsä, ja siihen häpeään ja syyllisyyteen, ja myös paljon kysymysmerkkejä, että miksi, ja myös niihin itse syytöksiin, ja se, että mitä niin kuin perheissä koetaan tänä päivänä yhä enenevissä määrin, niin niihin tämä kirja antaa vastauksia, ja niihin asioihin tässä nyt paneudutaan tässä kirjassa. Tässä kirjassa on mukana valtava määrä alan asiantuntijoita, on lapsuuden ystäviä, ja on poliisia, on asianajaja, jotka on ollut mun elämässä mukana sieltä, ja näitä me haluttiin niin kuin koota tähän kirjaan, koska tämä yhteiskunnallisesti niin tämä koskettaa niin montaa eri ihmistä ja ammattiryhmää ja muuta, että päihderiippuvainen aiheuttaa melkoista hämminkiä tässä yhteiskunnassa. Sen takia niin me haluttiin laajasti tuoda esille näitä ihmisiä, jotka työskentelee päihderiippuvaisen kanssa ja on vaikutuksessa, niin tuoda heidän niin kuin näkemyksiä kanssa, minkälaista se työ on. Ja myös niin kuin osa ihmisistä on nähnyt muut matkan varressa, eli hyvin niin kuin nuoresta lähtien se käyttöaika ja myös tämä raittiusaika, että millä tavalla he näkee sen mun muutoksen ja persoonallisuuden muutoksen, niin niitä tuodaan tässä kirjassa esille kyllä hyvin paljon. Joo, kiitos. Tosi rohkeinta, että olet niin rohkeasti laittanut itsesi peliin siinä kirjassa ja kerrot avoimesti muille. Joo, kyllä kun lähdettiin tekemään, niin ei ollut ihan selkeä, että lähdetään tekemään, vaikka mä olen sieltä 2013, mä olen nyt ollut lähellä 9 vuotta raittina, niin 2013 on ensimmäisen kerran tullut julkisuuteen niin oman menneisyyteni kanssa, mutta tämmöistä kirjaa kun lähdettiin tekemään, niin kyllä siinä joutui monta kertaa niin kuin miettimään ja kysymään läheisiltä mielipidettä ja omilta lapsilta varsinkin sitä. Mutta joka suunnasta tuli vaan niin tsemppausviestejä ja kehotettiin lähteä mukaan. Se tuli todella hyvältä. Ja matkan varrella sitten kyllä tuli hyvin selkeäksi se, että en ollut sitä omaa menneisyyttä niin kyllä täydellisesti käsitellyt. Ja tänä päivänä sitten käsittelen sitä kyllä nyt. Joo, upeata. Joo, ja kuulostaa tosi mielenkiintoiselta, että siinä oli sit myös mukana niitä kaikkia asiantuntijoita ja varmaan niin kuin monesta vinkkelistä sitten eri ihmisten niin kuin näkökulmaa tähän aiheeseen ja ongelmaan ja siihen päihdeongelmaan. Kyllä, että siellä on myös huumepoliisi, joka on mun lapsuuden ystävä, kertoo myös sitä, kun hän valmistui poliisiksi, miten hän koki heidän kohtaamiset silloin ja sitten myös niinä vuosina, kun hän eteni omassa poliisin työssä, hänestä tuli huumepoliisi ja seurasi sitten mun matkaa aika-ajon kanssa ja sitten myös mä raitistuin, niin me kohdattiin Lahdessa tuolla lenkillä ja siinähän kyllä epäilin vähän, että mä olin menossa, kirjassakin kerrotaan sitä, että hän epäili, että mä olen menossa yhdelle ainejemmalle sinne etään, mutta sitten selvitsikin, että mä olen ihan tosissaan tämän raitistumisen kanssa. Joo. Tänä päivänä kohdataan usein ja käydään välillä lenkillä yhdessä muuta. Mutta tämä on niin kuin sitä ystävyyttä, mikä on palannut sit sieltä nuoruuden ajalta. Tosi, tosi hieno kuulla. Joo. Mikä tässä kirjassa olisi semmoinen, niin kuin, jos kerroitkin just niistä aiheista, mutta vaikka semmoinen ydinviesti, mikä siinä on haluttu välittää, että onko se liittyykö se siihen syyllisyyteen tai siitä vapautumiseen, tai mikä on niin kuin semmoinen niin kuin tärkein sanoma? No, varmaan niin kuin se, että perheissä ei lähdettäisi etsimään sitä syyllistä, kuka on syyllinen siihen. Ja jotenkin se, että jättäisi kiinni sen, että tämä tapahtuu niin kuin joka perheessä, missä on huumeiden käyttäjä tai päihderiippuvainen, niin se aiheuttaa tiettyjä asioita siellä perheessä ja läheiset kokee sen tietyllä tavalla. Ja sanotaan päihderiippuvuus ja päihderiippuvaiset ja läheiset on kuin klooneja keskenään, että siellä tapahtuu samankaltaisia asioita, tulisi sitä samaistumista ja vertaistukea ja löytyisi myös niitä keinoja selviytyä siitä ja se, että
kirjan tarkoitus on myös antaa sitä toivoa ja antaa tietoa, että mistä voi hakea apua ja millä tavalla kannattaa lähteä hakemaan apua. Ne on ehdotuksia ja muuta. Että tässä kirjassa on myös niin kuin hyvin avattu meidän avominen hoitoa ja siellä on läheisriippuvuutta ja läheisriippuvuuden hoitoa avattu myös. Ja täällä on meidän päihdelääkärikin niin kuin osio, missä hän kuvailee niin kuin päihteettömän ja lääkkeettömän hoidon eroja ja myös niin kuin erilaisia sairauksia, mitkä kuuluu tuohon huumemaailmaan. Joo, varmasti tosi mahtava niin kuin tietopaketti myös ja kattava sit sillä, että jos monet voi miettiä, jos on vaikka läheisiä tai itsellä se, että mistä just alkaa hakea apua ja muuta, niin varmasti tosi hyvä apu siihen kanssa. Joo. Että kyllä siitä oli niin kuin tarkoitus siinä jossain kohtaa, kun mietit, että halutaan tehdä sellainen kirja, mistä voi saada niin kuin myös opetusmateriaaleja ja eri alan asiantuntijatkin voi käyttää tätä. Ja tämä on käynyt jo poliisillakin ja tämä on käynyt jopa Vantaan vankilassakin luetuttamassa vangeilla tätä kirjaa. Ja poliisit on ihan innoissaan tästä kirjasta ja katsotaan, miten laajasti tämä tulee levittäytymään, mutta tarkoitus on kuitenkin saada tätä monen eri paikkaan menemään. Joo, ihan tosi hienoa. Varmasti siitä on apua just moneen elämään sit sitä kautta, kun se tieto leviää ja ihmiset lukee sitä kirjaa. Toi vankilajuttukin kuulosti tosi hyvältä. Hekin saa varmasti toivoa sit sen kirjan kautta, moni voi saada siellä. Joo, ja se tarkoitus onkin se, että omalla kohdalla silloin vankilassa oli aina miettiä, että mitä tämän jälkeen, että nyt pitäisi tapahtua jotain muutosta elämässä, ja ei ollut kykyä siinä kohtaa, eikä ollut tietoa, mitä pitää tehdä. Ja tässä kirjassa on myös niin kuin mahdollisuus saada kiinni siitä, että mitä voisi olla ne toimet siinä kohtaa, ennen vapautumista, mitä voisi vankilassa järjestellä ja muuta. Joo, kyllä. Miten sitten muuten vielä just, että tuossa nyt kerroit kyllä siitä jo, että kenelle tämä kirja on suunnattu, että onko se just sitten päihderiippuvaisille ja heidän omaisille ja läheisille ja näin, vai ihan kaikille, ketä kiinnostaa aihe? Tai? Joo, siis olen vähän kirjoittanut tähän ylös, että oikeastaan tämä on niin kuin ihan kaikille, mutta päihderiippuvuuden kanssa painiville, läheisille, sitten alan opiskeleville ja opiskelumateriaaleille, sitten päihdetyötä tekeville. Kirja antaa niin kuin tietoa päihderiippuvuudesta sairautena ja miten se lähtee ohjaamaan ihmisen valintoja, millä tavalla se vaikuttaa siihen perhedynamiikkaan, millä tavalla se vaikuttaa ylipäätään niin kuin elämän eri osa-alueilla ja kaikkeen. Niin tämä kirja on niin kuin valtava niin kuin tietopaketti siinä, että tämä tosiaan niin kuin sopii moneen eri paikkaan. Tässä on huomioitu niin laajasti ihmiset ja ne perheet ja eri tahot kyllä. Joo. Kyllä. Hieno juttu. Mä luen tästä muutaman, katsotaan, mä saan nämä kommentit tästä näkyviin tästä puhelimelta, niin täällä on Kaija-Mari laittanut mukana. Raimo Jyväskylästä, Sirkku Turusta, Päivi tosiaan hienoa, Pasi. Joo, ja tällaisia kommentteja. Kiva, hei katsojat, laittakaa vaan sinne kommentteja, mitä haluatte, ja voitte laittaa myös nyt vielä niitä kysymyksiä, jos teillä on jotain kysyttävää tästä aiheesta, niin meillä on nyt asiantuntija tässä paikalla vastaamassa, ja sitten meillä on myös se arvonta, eli jos haluatte tämän kyseisen kirjan arvontaan osallistua, niin kirjoittakaa sinne, että olette mukana, niin kun, että me nähdään teidän nimi, koska muuten me tiedetään, ketä siellä haluaa arvontaa, niin kirjoittakaa kommentti, että osallistun esimerkiksi. Ja mä sitten silloin aikana jossain kohtaa liven jälkeen arvon jollekin siellä sitten, ketä on osallistunut, niin sen kirja, ja otetaan sitten yhteyttä Messengerissä, ja jollekin lähtee se kirja itselle sitten. Joo, mutta kiitos kommenteista. Ja hei, tätä haastattelua pystyy jakamaan, siellä on se Facebook, se jaa-nappula siis siinä live-otsikolla, niin mielellään saa jakaa, ja tämäkin on tosi tärkeä aihe, niin jos tiedätte jotain, ketä kiinnostaa, niin voi vaikka täkätä sinne kommentteihin tai jakaa omassa Facebookissa sitten omaa seinällä vaikka. Ja joo, mutta haluaisitko sä, Pasi, lukea meille otteen siitä kirjasta? Varmasti kaikki kiinnostaisi kuulla jotain. Joo, luen tästä. Mua eniten, niin kun tätä kirjaa ruvettiin tekemään, niin pelotti omat lapset, mitä niin omat lapset niin sanoo, ja erikin sitä vieläkin, kun ajattelen, että nämä kohtaamisia, kun näitä asioita käytiin läpi, ja
niin se hämmennys siitä, että miten mä voin hylätä omat lapset, miten se päihde on lähtenyt menee niiden edelleen ja mitä mun lapset sitten on saanut kokea ja mitä mä en ole edes tiennyt, mitä siellä niiden elämässä on tapahtunut ja minkälaisia rooleja meidän lapset niin kun siellä perheen sisällä on ottanut, niin se on ollut valtava niin kun, asia niin kun lähteä purkamaan ja kuulla se omilta lapsilta, miten siellä on otettu niitä eri rooleja. Tässä on paljon sellaisia kohtia, mutta tämä meidän Jonin kertomana se, että tuntui tosi pahalta, kun koulussa alettiin järjestää vanhempainiltoja. Itse pelasin jääkiekkoa, muilla oli aina isät mukana harkoissa ja peleissä. Itselläni ei ollut faijaa tsemppaamassa. Kulin harrastuksiin aina muiden isien kyydillä. Se pahalta tuntui. Kotona me veljekset pidettiin yhtä. Mulle lankesi vähän sellainen huolehtijan rooli. Mä lämmittelin koulun ja päiväkodin jälkeen ruokaa veljelle ja katsoin, että sillä on kaikki hyvin. Koetin olla sellainen huolehtivainen isoveli, kyllä sitä olinkin. Alitajuisesti taisin ottaa hieman isän roolia niinkin pienenä. Lähes kaikki vapaa-aika vietettiin kahdestaan veljen kanssa siellä kotosalla ja pelattiin yhdessä. Nämä on niin kuin sitä osaltaan, että olen sanonutkin mun pojille sen, että miten valtavan hyvin on niin kuin selviytynyt sieltä lapsuudesta ja muuta, niin, ja se, että minkälaisen roolin niin kuin vanhin poika on joutunut ottaa siellä ja kantamaan sitä vastuuta hyvin pienestä, niin ne on asiat, mitkä todella satuttaa niin, tänä päivänä. Ja sitten omassa työssä kohtaa ihmisiä, kenellä on niin kuin pieniä lapsia, kun yrittää niin kuin sanoa, että tämä hetki on se ainutkertainen, ainutlaatuinen hetki niin kuin siihen raitistumiseen ja olemaan läsnä sen oman lapsen elämässä. Ja sitten kun näkee, kun joku luisuu sit samaa niin kuin rataa, mitä itse on mennyt, niin tulee semmoinen surullinen olo siitä, että ne vuodet, niitä vuosia ei saa enää takaisin. Joo. Kiitos paljon, että luit sen, ja kiitos jakamisesta. Ja tuli tuosta vielä mieleen, me vähän sunkaan juteltiinkin ennen tätä lähetystä. Itselläkin on just se päihdeperhetausta, mutta haluaisin vielä sen verran kommentoida, että siitäkin voi just selvitä, niin kuin siis lapsena, ketä on ollut siinä, vaikka se on ollut pitkä tie, mutta itselläkin olisi ne olo, että se kuitenkin siltä vaan vahvisti ihmisenä lopulta, vaikka se olikin rankka, mutta et silti pystyy antaa anteeksi vanhemmille. Joo, miten sitten se tämän kirjan syntyprosessi? Haluaisitko sä kertoa, millaista sitä oli tehdä tai niin kuin osallistua siinä? Niin kuin joo. Tämä oli aika mielenkiintoinen. Tästä on aika tasan tarkkaa vuosi aikaa, kun Kirsikka soitti mulle, ja sitä ennen me oltiin kohdattu niin, että hän oli löytänyt mun tarinan tuolta netistä. Ja sitten siinä joulukuun alussa hän soitti sitten mulle, kun oli tutustunut mun niin kuin elämään netin kautta paremmin ja sitten kysyi, että Pasa Bookilta oli mitään kustantajan kautta, oli tuli sitten niin kuin kysymys, että voisiko mun elämästä tehdä tällaisen kirjan. Siinä kohtaa se ensimmäinen niin kuin ajatus oli, että ei mun elämästä kyllä kirjan verran tarinaa. Mutta sitten hetken aikaa mietittyä, niin soitinkin sitten takaisin Kirsikalle ja sanoin, että lähdetään tekemään tätä kirjaa. Jotenkin se tuntui niin kuin epätodelliseltä siinä kohtaa, kun sitä ruvettiin tekemään. Ja aikataulu oli tiukka. Ehkä muun puolelta se tuli niin kuin se, että jos se ruvetaan tekemään, niin tehdään se sitten nopeasti sille, että se on syksyn kirjamarkkinoilla tai kirjamessuille tulisi niin kuin, ja julki. Ja sitten 29.10. se tosiaan sitten tänä vuonna julkaistiin. Ja Kirsikka on tehnyt niin upeita duunia ja kirjoituksen kanssa. Ja kaikki, jotka on selannut ja lukenut, on sanonut, että ihan uskomattomasti niin kuin saanut jäseneltyä kaikkia noihin väleihin asiantuntijalausuntoja ja kirjoituksia ja muuta. Mutta siis prosessina tämä oli niin kuin se, kun mietittiin, että miten tätä ruvetaan tekemään. Että en ollut koskaan niin kuin tehnyt luonnollisesti tämmöistä ja mietittiin ja kokeiltiin erilaisia keinoja, mitä lähemmäksi tätä loppusuoraa, niin sen varmemmaksi tuli, että näin täysin pitää nyt ihan alusta lähtien. Ja uusia ideoita tuli koko ajan matka, vaikka tästä olisi saanut kyllä vaikka tehty 400-500 sivuakin helposti, mutta sitten oli lyötävä vaan raja johonkin. Mielenkiintoisinta oli kyllä niin kuin nämä asiantuntijoiden lausunnot ja kommentit ja osiot koota tuonne, ja myös sitten lapsuuden ystäviä, niin kuin Marko Jantusen kommentit tuonne kirjaan, Marko Haavisto,
joka on muusikko tänä päivänä. Se oli paljon sellaisia lapsuuden kokemuksia, mitä mäkään en muista. Me oltiin 8-vuotiaana, oltiin todella ystäviä ja sitten meidän ystävyys niin kuin katkesi matkan varrella ja teiniässä ja en muistanutkaan niitä. Sitten me kohdattiin taas aikuisia vielä jossain kohtaa. Ja näiden asioiden läpikäyminen on herättänyt paljon uusia muistoja ja ne on ollut hyvin miellyttäviä muistoja käydä läpi. Ja sitten taas näitä ikävimpiä ja ehkä kovimpia on nämä lasten kokemukset ja äidin kokemukset, mitä mä en kirjaa tehdessä, mä en niitä lukenut, nyt kun mä oon lukenut niitä, olen lukenut tämän oman kirjan pari kertaa, niin jotenkin se, että se herättää myös paljon niin kuin paha oloa siitä, että miten on voinut toimia niin kuin omia läheisiä kohtaan noin. Ja myös se, että mitä niin kuin on menettänyt näiden vuosien yli 20 vuoden aikana, niin se on kuitenkin valtava pätkä elämästä, mitä olisi voinut, niin kuin, mikä olisi voinut muuttua. Mutta en kadu sitä elämää, mitä elän, kadun tiettyjä valintoja, mitä olen tehnyt, mutta ilman niitä niin mä en istu tässä. Ja sitten taas niin kuin se, että näkee sitä omaa elämää, että millä tavalla se on niin kuin mennyt ja mitä siellä on tapahtunut. Mutta siinä loppuvaiheessa sitten, kun tämä lähetettiin tai tämä luettiin muutamaan kertaan ja tapahtui nämä viimeiset korjaukset ja sitten kun Kirsikka laittoi mulle vielä silloin viimeisenä deadline hetkenä laittoi viestin, että nyt se lähti, niin siinä kohtaa tuli se, että oho, nyt se on sitten siellä. Ja siitä alkoi oikeastaan semmoinen jännitys siitä, että minkälainen siitä kirjasta oikein tulee, mikä se vastaanotto on ja muuta. Ja sitten kun kirja julkaistiin, niin se tunne oli pelottava. Pelotti, että mikä se reaktio on. Mutta nyt se on tossa ja en mä niin kuin pelkää enää tänä päivänä, vaan kyllä mä oon niin kuin onnellinen siitä, että saatiin tehtyä ja myös onnellinen siitä, että tuossa on mukana niin iso joukko ihmisiä ja mä näen sen niin kuin valtavana voimavarana, sen määrän ihmisiä, mitä mulla on ympärillä ja ne, jotka on jäänyt kirjan ulkopuolelle ja miten laaja se mun verkosto on ympäri Suomea. Sanotaanko Helsingistä aina tuonne Rovaniemelle, siitäkin vielä ylöspäin, niin minulla on valtava määrä ihmisiä, me emme minne tahansa, niin aina on joku, kenelle soittaa tai joku, kenen kanssa käydä syömässä tai kahville. Mutta prosessina tämä oli mielenkiintoinen ja nyt en sano enää niin kuin, että en koskaan tee mitään, kun en tiennyt tämmöistä kirjaa, en voinut kuvitella, että tällainen tulee vielä. Palaute on ollut hyvä. Joo. Kiitos, tosi kunnioitettavaa, että olet tosiaan niin kuin tullut esille sen tämän kirjan kautta ja sun kokemusten kautta ja varmasti ollut siis rankkaa, mutta et nythän sä pystyt niin paljon auttamaan muita ja niin kuin olemaan tavallaan se roolimalli, että siinä on varmaan niin kuin niin paljon hyvää, siis mitä siitä on kuitenkin seurannut, vaikka tietenkin ollut rankka kaikin puolin, mutta se on yksi asia, mitä niin kuin missään nimessä halunnut tähän kirjaan, että missään kohtaa ei glamorisoida millään tavalla sitä käyttöä tai sitä rikollista elämää, mitä elää, vaan tuodaan niin kuin raakana se että mihin se niin kuin johtaa ja mitä siitä seuraa. Ja myös siinä tuossa kirjassa on pari semmoista mun tyypillistä rikosta, vaan mitä mä teen niin aukasta, että millä tavalla mä teen sen, koska jollakin se oma päihde on rahoitettava siellä ja siinä mielessä tämä on hyvin varmaan erilainen kuin moni muu kirja, että tässä ei millään tavalla niin kuin mässäillä millään eikä tuoda yksityiskohtia esille, vaan ja tässä tosiaan huomioidaan niin kuin ne läheiset tosi hyvin tässä kirjassa. Joo. Joo, hyvä juttu. Kiitos. Vähän mainitsitkin siitä, että palautteesta, että oletko just millaista palautetta, on varmaan paljon jo tullut palautetta tästä, ketä on lukenut tämän kirjan. On, ja oikeastaan niin kuin aika yllättynyt siitä, mitä huomiota kirja sai heti alkuun niin kuin median puoleltakin, niin se oli hyvin liikuttavaa niin kuin se, että tämä on huomioitu tosi hyvin, ja varsinkin omassa kotikaupungissa, niin media on ottanut tosi hyvin vastaan. Lahden kaupunginvaltuus, mun valtuustokavereilta on saanut tosi paljon positiivista palautetta. Paljon läheisiltä on tullut niin kuin palautetta Kondiksen kautta, missä itsekin on toiminut vapaaehtoisena
ohjannut ryhmiä, niin sieltä on tullut paljon läheisiltä yhteydenottoja ja Messengerin kautta viestejä ja palautetta kirjasta. Ja et jotenkin se, täytyy sanoa, että Kirsikka on onnistunut kyllä tämän tekemisessä ja hyvin on tuonut niitä asioita esille ja ollaan päästy niin kuin silleen asian ytimeen. Ja tänään just median edustajan kanssa tuossa puhuttiin ja tavattiin tuossa, että miltä kantilta hän tuo omaan niin kuin mediaan esille, niin aina löytyy uusia juttuja, että ei tarvitse aina tuoda sitä samaa, vaan löytyy niin kuin sitä läheispuolta ja löytyy sitä omaa juttua ja löytyy niin kuin joka alan asiantuntijoiden puolta, voi tuoda sitä asiaa esille. Että kyllä tämä tulee varmaan herättää paljon vielä keskustelua, toivon niin. Ja sitten taas varmasti tulee se negatiivinenkin palaute, mutta kun tulee näiden asioiden kanssa julkiniin ja julkisuuteen, niin sitten täytyy myös kestää sekin, ja sekin on hyvin ymmärrettävää, ja se kuuluu tähän ja tuonne maailmaan hyvin vahvasti. Joo, kyllä. Ja varmasti tuo just semmoista vertaistukea ylipäätään tämä koko kirja niin kuin monelle, ja että uskallettaisiin puhua avoimemmin tästä aiheesta muutenkin. Kyllä. Ettei vaiettaisi sitten niistä asioista. Kyllä. Koska se, että ei tässä niin kuin lopun elämää ei ole sitä narkomaanin leimaa otsassa, että kyllä se niin kuin omalla kohdalla oma kokemus on se, että sanotaan kerran narkomaani, aina narkomaani on just se vaan, että jos mä lähden vähänkään piilistele tai vähän kokeilemaan tai käyttää vähän päihdettä, niin sitten se vie mennessä, että se on mulle se kerran narkomaani, aina narkomaani, mutta se oma menneisyys sitten on se mikä tahansa, niin on mahdollisuus omaa elämää rakentaa ja luoda niitä unelmia ja haaveita ja mennä niitä kohti, kun ne on vaan realistisia ja sitten kaikki muu, mikä tulee, niin se on positiivista yllätystä. Joo, kyllä. Täällä on tullut, hei, muutaman kommentin voisin lukea tähän. Hyvä, kun olette hei kommentoinut, vielä voi laittaa vähän aikaa. Niin Päivi on laittanut, kirjasta on todella paljon apua monelle, se on hienosti kirjoitettu. Kyllä, ja Raimo, upeaa, että olet päässyt irti huumeista. Päivi on vielä kysynyt, että oliko vaikea tie raitistua? Joo, sanotaanko näin, että oli hyvä kysymys ja kysymys, tai mihin mun pitikin sanoa tuossa jossain kohtaa, niin raitistuminen on ollut silleen helppo alku, kun sairastui vakavasti, joutui sairaalaan ja tosiaan niin kuin leikkaussalissa sydänkäyräkin näytti suoraan jossain kohtaa ja iski sydänkäyntiin. Ja siitä kun on lähtenyt toipumaan, niin on joutunut 42-vuotiaana niin kuin opettelemaan kaikki asiat niin kuin alusta, ihan kävelystä lähtien ja sitten kun muuttaa omaan asuntoon, niin asuminen ja hoitamaan itseensä ja pitämään itsestään huolta ja kiinnittyä työelämään ja opiskelut ja 2017 valmistunut lähihoitajakunta. Ne ensimmäiset vuodet, niin kuin se, että rakentaa sitä omaa elämää ja jotenkin se, että vahvistaa sitä omaa raittiutta, niin ei ollut helppo tie, mutta on ollut hyvin palkitseva, että niin kuin sanon kaikille, että raitistuminen ei ole helppoa, mutta se palkitsee, mutta siihen on annettava 100%. Mun eräs terapeutti sanoi, joka on mainittu tuossa kirjassakin se hoitopaikka, eli silloin pidin pieni yhteistyöterapeutti, edesmennyt terapeutti, sanoikin mulle ja sanoi meille ja sanonut monelle muullekin, että toipuminen on hyvin helppoa, kun muuttaa elämässä ihan kaiken. Hyvin sanottu. Kyllä. Joo, kiitos. Joo, me aletaan olemaan aika loppupuolella. Tulisiko sulle, Pasi, itselle vielä mieleen jotain lisättävää tähän, mitä en ole huomannut kysyä tai tullut jotain muuta vielä? No ei oikeastaan, tämä on aika tyhjentävä. Ehkä jotenkin aina huomaan, siis kun ollaan lopussa, niin aika on mennyt tosi nopeasti ja varmaan olisi saanut mennä toisenkin puolta, mutta sen tässä hyvin, mutta kyllä tässä niin kuin suosittelen, että lukee tämän kirjan ja tässä saa valtavan paljon niin kuin toivoa ja saa tietoa ja vaikka niin kuin itse ei tietäisi tai tuntisi ketään päihderiippuvaista, niin koskaan ei tiedä, milloin se voi tulla eteen. Tänä päivänä on tosi,
tosi lisääntyvässä määrin niin kuin kohtaa niin kuin päihderiippuvaisia ja koskaan ei tiedä, milloin siellä lähipiirissä on, niin sitten pystyy ehkä havaitsemaan ajoissa ja toimimaan oikeaan aikaan ja tekemään niitä omia ratkaisuja ja ottamaan yhteyttä oikeaan paikkaan tai niihin paikkoihin, mitä omalla paikkakunnalla on. Joo, ehdottomasti. Ja että ihmiset koettaisiin just ajoissa hakea mahdollisimman ajoissa apua, niin on sitten vielä paljon tehtävissä varmasti. Muista, että ei jää yksin sen asiakas. Joo, niinpä. Se on tosi tärkeää. Kyllä, mutta joo. Mä sen verran voisin vielä kommentoida tähän yleisesti, että tätä kirjaa tosiaan voi tilata sieltä meidän Basanpuksin verkkokaupasta esimerkiksi. Ja sitten on se Rosebud, se uusi kirjakauppa avattu sinne Helsinkiin, jos haluaa ihan käydä siellä katsomassa fyysisesti kirjoja ja ostamassa sieltä. Ja mutta kiitos tosi paljon, Pasi, että tulit rohkeasti meidän mukaan tänne kertomaan. Ja kiitos myös kaikille katsojille, että tulitte mukaan. Ja nähdään sitten taas ensi viikolla uuden haastattelun parissa kello 18 tiistaina. Ja oikein ihanaa viikkoa kaikille mun puolesta. Kiitos. Kiitoksia. Moi moi. Moi moi.